Mikkille. Ja katsotaan, täältä saadaan Mäntsälästä sitten vielä esitykset kuntoon. Missäs muodossa teillä näkyy tämä? Näkyykö esitysmuodossa vai? Esitysmuodossa. Hieno homma. Eli Standardibrunssin kevään aihe urbaanien koneiden digitalisaatio, ja tämä varmasti herättää kaikenlaisia kysymyksiä tänään, ja me Metstan jengillä moderoidaan chattiboxia, esittäkää siellä vaan kysymyksiä ja tervetuloa mukaan vaikuttaa, oppiin ja innostumaan. Ja meillä on tänään asiantuntijoita teknologiateollisuudesta, työ- ja elinkeinoministeriöstä, Koneelta, Konecranesilta ja Novatronilta. Ja Standardibrunssin kattauksen aloittaa noin 9.15 Joonas Mikkilä teknologiateollisuudesta, ja hän kertoo meille datasäädöksestä ja sen vaikutukset. Sitten jatketaan Lasse Laitinen, työ- ja elinkeinoministeriö, tekoälysäädös ja sen kansallinen toteutus. Ja eihän tämä olisi brunssi tietenkään, jos ei voitaisi pitää pientä kahvitaukoa. Ja noin 10.30 jatketaan koneiden kyberturvallisuus- ja digitalisaatioaiheesta, jossa meille kertoo Koneen Jussi Valkiainen. Ja sitä seuraavaksi kuullaan koneregulaatiosta, suojaus, tietojen turmeltumista vastaan, eli jatketaan kyberturvallisuuden teemoista. Ja tästä meillä kertoo Konecranesin Timo Soukkio. Ja sitten vielä päivän päätteeksi kuullaan työmaiden tiedonsiirrosta Novatronin Mikko Vesaselta. Ja Standardibrunsista on ehkä hyvä tietää muutamia asioita. Eli tämä tapahtuma tallennetaan ja se tulee myöhemmin katsottavaksi. Ja Q&A-osiot me leikataan pois, eli keskustelua voidaan käydä hyvinkin vapaasti. Ei tarvitse sitä miettiä, että omat kommentit pätkähtäisi YouTubeen tai muualle. Ja materiaalit jaetaan tosiaan meidän teemasivun kautta kaikille osallistujille, mutta myös muille, jotka olisi näistä aihepiireistä kiinnostuneita. Ja keskusteluun parhaiten osallistuu tosiaan chatin kautta. Meitä on tänään nyt jo linjoilla 84 ja aikataulu on aika tiukka. Koitetaan pitää siitä kiinni, mutta toivotaan toki aktiivista keskustelua sieltä. Ja jokaisen puheen jälkeen olisi tarkoitus ottaa muutama kysymys, eli kannattaa miettiä niitä jo valmiiksi. Ja pääsääntöisesti pidetään mikrofonit ja mykistettynä ja kamerat kiinni, mutta puhujat tietysti toivotaan, että nähdään teidät linjoilla. Ja mitäs tämän päivän teemasta, kun mietin vähän, että urbaanit koneet, mitäs ne on ja mitä meille vaikuttaa, niin mulla tuli tosi vahvasti mieleen semmoinen tulevaisuuden kuva, että silloin kun nämä urbaanit koneet juttelee, niin me halutaan ymmärtää, että mitä ne sanoo. Ja tällaisella yhteistyöllä ja osaamisen ja avoimen vuoropuhelun kautta me rakennetaan siltaa siihen, että suomalainen teollisuus on suunnannäyttäjä globaalissa maailmantaloudessa. Sitten me pysytään myös kilpailukykyisenä ja vastuullisena, koska näihin urbaaniin koneihin varmasti liittyy paljon sellaisia kysymyksiä, mitä me ei olla vielä mietittykään eikä lähdetty ratkaiseen. Ja me Metsähän ollaan standardoinnin asiantuntijayhteisö ja me halutaan aktiivisesti edistää myös tämmöistä standardien strategista hyödyntämistä. Ja tänään mä ajattelinkin ihan nopeasti näyttää teille, että standardointiin vaikuttaa erilaisia laajoja ilmiöitä ihan samalla lailla kuin yhteiskuntaan, yritykseen tai yksilöön muutenkin. Eli täällä digitaalinen murros ylettyy yhä syvemmälle koneiden rakenteisiin ja toimintalogiikkaan. Verkottuneiden laitteiden määrä jatkaa kasvua. Me ollaan nähty hurjia numeroita, että kuinka paljon IoT-antureita ja sensoreita ja linkkeitä lähivuosina tulee olemaan. Ja samalla me tiedetään, että näiden tuottama data on nousemassa ratkaisevaksi voimavaraksi. Ja tämän päivän teemat on myös sellaisia, että sitä dataa ja sen datan oikeaa käyttöä ja eettistä käyttöä pyritään suojelemaan. Että semmoinen tietynlainen turvallisuuden ja turvallistamisen ja reilun pelin linja on varmasti näissä kaikissa säädöksistä, joista me tullaan tänään kuulemaan.
Ja Euroopan datasäädös tietysti tuo tähän uuteen todellisuuteen myös omat pelisäännöt, ja ne korostaa käyttäjän oikeuksia näistä koneista syntyvään dataan. Ja se myös tasapainottaa tällaista innovaatiopotentiaalia ja tiedonhallinnan vaatimuksia. Ja sitten samaan aikaan meillä on tulossa tekoälyasetus, ja se rakentaa puitteita sitten koneissa käytettävien älyjärjestelmien turvalliselle ja eettiselle hyödyntämiselle. Ja urbaanien koneiden osalta tämä tarkoittaa esimerkiksi entistä vastuullisempaa suunnittelua ja riskien hallintaa jo järjestelmien kehitysvaiheessa. Ja myös tämä EU:n uusi kyberkestävyyssäädös tuo koneiden valmistukseen selkeät vaatimukset erilaisten digitaalisten uhkien varalle. Ja kyllä voidaan sanoa, että turvallisuus ei ole enää lisäominaisuus, vaan se on todellakin koko elinkaaren kattava läpileikkaava vaatimus. Ja tässä kaikessa, kun me katsotaan näitä liiketoiminnan muutoksia, me nähdään tuolla toi yksilötasolla me istumassa, pohtimassa, miten tuotteet ja palvelut monimutkaistuu, dataa riittää enemmän kuin ehkä aina tarvittaisikaan, niin voidaan ajatella, että standardointi toimii tässä kehityksessä siltana säädöksistä käytäntöön. Arjessa ja kentällä, kuten esimerkiksi työmailla, digitalisaation hyödyntäminen näkyy tehokkuutena, mutta sanoisin, että vain siinä tapauksessa, jos yhteentoimivuus eri järjestelmien välillä on varmistettu. Eli jos pitäisi valita muotisanoja tuleville vuosille, niin se on varmasti yhteensopivuus olisi siellä sanapilvessä.